Jaha, terve pua. Kaikki muistaa sen minun kesäisen, kun minä kerron sen ensimmäisen UFO-kokemukseni nuorena miestä. Nyt minä arvelin sitten kertoa tämän toisen. Me ollaan nyt lähdössä Karviosta Varkauden suuntaan. Tapahtuma tai missä tämän huomisin silloin sen tämän tapahtuman paikalle. Minä nyt ajoin silloin Skodalla muistaakseni. Tämä oli 2012-2013 voi olla silloin. Ajelin, sanotaan varmaan, olisinkohan 7 ollut töihin menossa silloin. Oli tämmönen marraskuinen, hyvin pimmeä uamu. Kello oli varmasti siinä, sanotaan ennen, siinä 6:30 seutuja ehkä. Tässä Varkaus-Joensuun tiellä oli silloin ihan yksittäisiä autoja oli ajamassa. Sekä tuolta päin että myös takkoon päin niin joku auto tuli. No, minä ajelin tässä, ajelin kaikessa rauhassa autolla töihin. Tietysti, ei nyt hirveästi väsyttänyt. Sanotaan sillä tavalla, että oli niinku semmonen, eipä sillä ole mitään merkitystä, mutta kuitenkin, että niinku aamun kähmeessä olin mänössä. Viikonpäivää en muista mikä oli. Todennäköisesti siellä alkuviikkoa, koska minä sen tapahtumapaikkoa sitten varmistelin vielä sitten seuraavina päivinä. Joo, kohta tullaan niin sanotulle Putukan suoralle, eli pitkälle. Siellä tässä on semmonen pitkä suora on tuossa. Tuossa. Alkaa ihan kohta. Oikeastaan tässä kohti minä rupesin näkemään sen taivaalla sillä tavalla, jotta se niin kuin sanotaan tuon metän yläpuolella näkyy semmoinen kolmiomuodostelmassa kolme semmoista samankokoista valloa. Ne pysyy paikalla. Sitä en tiedä näkikö muut tiellä ajavat sitä, mutta minä sen näin etenkin tässä, kun rupesin tulemaan tähän suoralle, niin minä näin ne valot. Ne oli niinku tavallaan tien oikealla puolella tuolla kuusikon yläpuolella, joka näkyy tuolla eteenpänä suoran piässä. Siellä oli ne valot. Ja minä seisotun kohta tuohon, niin katsotaan sitä tapahtumaa. Paikkoa. Tai oliko tässä tuo, tässä ei tajia olla, on se tuolla on tuo linja-auto pysäkki, siihen voi ihan pysähtyä kokoon myöhemmin. Ihmishirviä. Mikä kohti se on? Eli tässä kohti minä näin tuolla takana tuon, missä tässä on tuo linja-auto pysäkki, mitä sen tässä nyt olla, tuossahan se on. Eli sanotaan tuolla tien, sanotaan tien tuolla niin kuin tuon kuusikon yläpuolella näkyy, ilmeisesti siellä aika korkealla, ehkä useamman saametin korkeudella, koska minä sen näin ne valot koko ajan, kun minä tästä ajoin. Ja tuli tuonne, tuossahan mäen pielle vähän nousta, niin siellä ne näkyy vielä pare. Tässä samalla tavalla näkyy, että tässä tietysti hetkeksi aikaa painuvat peittoon. Mutta kuitenkin minä ne näin sitten, taas kun ajoin tuolla suoran piässä näkyy tuolla, niin mäki sen pielle, niin siellä ne näin sitten tuon. Eli se oli, ne valot oli niin kuin, näpäs onko mulla kynne, minä piirrän
kuvaa. Tuossa on paper, joka mulla... Kynä se on mulla taskussa. Ei ole mun alla kyniä taskussa, musta aina välitän. Rikkausmaan, konsaanaan, näyttää mulle, tietä on elää. Eli tien, kun näin on tiemännö tässä tämä tie, niin tässä on se metikkö, niin tässä yläpuolella näkyy näin. Niin kun tavallaan säännöllisessä kolmin muodosta, kun ne värrein nämä valot, ja ne loppujen lopuksi ne oli aika isoja, ne pysyy paikallaan, mutta ne oli aika isoja. Ne tuossa oli se kuusikko ja ne sen kuusikon yläpuolella näkyy. Ja ne oli suurin piirtein sanotaan ehkä niinku tämmönen vähän semmonen hieman epäselvä oli semmonen. Tämä nyt tullut, ne oli paljon niinku sillä tavalla, ne niinku tavallaan värreil koko ajan samalla tavalla, samalla voimakkuudella, samalla kirkkaudella kolmion muodostelmassa olevia valoja. Ne näkyvät koko ajan. Samalla kirkkaudella ja värähtelivät samalla tavalla. Vaikea sanoa, mikä näihin vallohen väli oli sitten. Loppujen lopuksi, koska ne näkyy aika yllällä, mutta ehkä kuitenkin pilviin alapuolella. Mielestäni silloin oli niin kuin semmoista hyvin ohutta pilviä. Oli pakkas ilma, joku ehkä kymmenkunta astetta ja aika selkeä keli. Hieman pilviä oli ehkä, koska tähet ei näkynä. Selvästi! Niin ne olivat niinku se kolmion muodostelmassa näkyy ne valot, ne värreit. Ehkä keskellä on niinku kirkkaampi osa ja sitten on nuo reunat niinku värreillä. Tämmönen. Tuon on vähän karkea kuva, mutta niinku, eli keskellä kirkkaampi osa ja nämä värreit semmoisissa erilaisissa semmoisessa ehkä niinku sinertävissä. Aika monessa melkein niinku spektrin väreissä niin nämä värrei semmoista niinku, ja ne samalla tavalla värrei kaikki nämä saman kokoisia, aika isokokoisia ja sillä tavalla niinku selvästi tähistä erottuvia nämä. Ja tosiaankin minun mulle jäi mielikuva, että ne oli pilviin alla. Ja ne näkyy oikeastaan tuolla, kun minä pongasin, mistä lähettiin tuolta, niin siellä ne pongasin, niin ne näkyy koko ajan tuonne. Useita minuuttia, tästä ajaa ehkä viitisen minuuttia, ehkä ainakin viitisen minuuttia näkyy. Ehkä no 10 minuutin päästä kennyttää jo tuonne Heinäveelle päin, tosiaankin Heinäveelle yli Mänössä. Niin tämmönen näkyy siellä taivaalla, tämmönen kolmion muodostelma, jossa oli nämä valot. Ja ne pysyy paikallaan. Ja ne on samaan kokoiset, lentokoneessa ei voina olla, koska ne pysyy paikallaan. Ja värreilivät samalla tavalla. Todennäköisesti lamppuin tämän pallon väli oli useita kymmeniä metriä, ehkä 50, ehkä 100 metriä, jos ne oli niin yllällä tuolla taivaalla. Sillä tavalla kuitenkin muodosta selvästi tämmöisen kolmion muotoisen. Mitä runkorakennetta tai semmoista tässä ei näkynyt, että olisi tässä jotain yhteyttä ollut näihin välillä. Semmoista ei näkynyt, vaan pelkät ne valot taivaalla. Minä katsoin niitä aika pitkälti ja ennen kuin minä käännyin Heinäveelle, se käännytään tuolla on se huoltoasema se on, niin nämä yhtäkkiä minä seurasin niitä valoja, niin yhtäkkiä ne niin kuin samasta käskystä yhtä aikaa kaikki sammu. Täysin yhtäaikaisesti sammuvat. Ei sillä tavalla, että olisi niinku joku niinku olisi katkaisijasta katkaistaan valo, vaan se niinku pikku nuin. Ehkä se sammuminen kesti ehkä sekunnin tai pari. Täysin yhtäaikaisesti. Sieltä ne niinku hävisi vaan siitä. Ei niinku valo katkaistaan yhtä äkkiä, vaan niinku jotta niinku näin. Tavallaan se hävisi se valo nuin. Ei se vaan niinku hävii sen valon vaan siitä. Sitä en tiedä, muut joitakin autoja ajoo tässä silloin. Tässä ei ole vilikas liikenne siihen aikaan uomusta. Sanotaan vähän 6 jälkeen, 6-7 aikaan ei ole vilikas liikenne. Näkyykö
niitä tuota muut autoilijat. En tiedä, mutta ei ainakaan kukka pysähtynyt. Itellä olisi ollut taskussa tuo, no sen aikuinen se Nokia, se nyt ei hirveän hyvä siinä se kamera, mutta kuitenkin, että kamera olisi ollut taskussa. Arvasinko pysähtyä? En. Se tuli taas niin yhtäkkiä, jotta mulla ei mitään oikeastaan, minä vaan se vähän aikaa mennään tuommoisen kuin kohtoon siihen ensin miettimään, että mitähän tämä on, että onko tuo mikä. Sitten se jossain vaiheessa niin kuin tajua, jotta ei se tämä ehkä olekaan lentokone tai muu. Ja sitten tuota, sitten vaan siinä vaiheessa, kun se olisi, että pitäisiköhän kameralla ruveta kuvia ottamaan, niin sen tajuaa sitten, että ei se ole, tuota, sitten se onkin ohi. Joitakin minuuttia se kesti se valoilmiö. Sanotaan alle 5 minuuttia minä kerkäsin sitä seurata. Ja minä näin tuolta asti, kokonaan tuonne asti sen ennen kääntymistä heinävellisen valon. Mutta se sitten sammu myös, että näytettiinkö se jollekin muulle vai näytettiinkö se vaan minulle, jotta katson nyt näitä valoja. Silloin oli kanssa niin tota, niin kuin monenlaista oli sattuna pahojakki. Tätti, jota sillä tavalla hyvin ikäviä asioita, niin henkilökohtaisesti yli tiukilla, niin sen takia se näytettiin sitten tämä, jotta muutoksia tuli ja tuli sitten muutoksia sitten. En sitten tiedä. Sitten monet varmasti nyt sanoo, että se oli varmasti tähtiä. Ei, minä seuraavana päivänä oli sitten, tai aamusella tulin taas töihin ja minä samalla kohti katoin. Mutta onko siinä semmoista tähtimuodostelmaa, joka voisi tehdä sen? Ei ollut, kun seurana, jos edellisenä silloin tapahtumapäivänä oli hyvin ohutta pilveä, jotta ei tähet näkyy, niin seurana aamuna oli kuitenkin vähän kovempi pakkanen ja tähet näkyy. Niin tuota, tämmöistä tuota, muodostelmaa siinä ei ollut, vaan tämä oli silloin ainut ja mahdollinen silloin aamusella tämmöinen muodostelma siinä. Ja näihin välit voi sanoa 50, ehkä 100 metriä näihin niin kuin välit. Mutta niin kuin kuitenkin että tasasivuinen kolmio muodosti. Eli niin kuin kaikki oli yhtä pitkä matka noin äkkiseltään silmällä katsottu. Ja nämä tosiaankin tässä ei näkynyt mitään runkorakennetta, koska oli pimmeä eikä mitään tähtiä, koska se oli vähän pilvessä, niin tota, ei näkynyt, että olisi mitään runkorakennetta ollut tässä. Ja tosiaankin lentokone tai helikopteri, se ei ollut. Semmoisia valoja näissä ei oo. Ne oli kuitenkin suhteellisesti aika isot valot. Sitten ne niinku sammu. Ne värisi ja sitten ne sammu. Niinku ehkä sekunnin tai kaksi kesti se sammuminen sitten. Yhtä aikaa kaikki nämä, että niinku ihan niinku näillä olisi kontakti toisiinsa ollut. Mutta todennäköisesti, niinku sanoinkin, piti tämä väli isolla, koska ne niin etäällä näkyvät. Yllällä, tai tuota, aika etäältä jo näin ne, sillä on niin kuin selvästi erottu tämä kolmion muodostelma. Eli nyt on aika iso tämä väli pitänyt olla silloin. Ehkä jopa 50 ja 100 metriä arvioisin. Korkeutta en osaa sanoa, mutta sanotaan alle pilvikorkeudessa. Ehkä siellä sanotaan 1000 metrissä, olisikohan ollut. Viien saa vielä 1000 metrin korkeudessa, koska minä näin ne tuolta tullessa jo. Ja sitten ne tässä hetkessä katosi tuon metän taakse, sitten ne taas rupesi tuolla näkymään tuossa mäen päällä. Mutta tämmöisen tosiaankin tästä mulla olisi ollut mahdollisuus ottaa kuva, jos olisi älynyt. Mutta se tuli niin äkkiä se tapahtuma, että en kerinä ottaa. Tai ei olisi kerinä, mutta en älynyt. Ja muistaakseni en mois näin en seisattuna, että olisi esimerkiksi tuossa mäen päälle niin johonkin seisattuna ja olisi sitä ilmiöä seurannut. Se oli niin äkkiä niin ällistynyt, että sitä ei, siinä ei oikein kerki, niin kuin, tai ei tavallaan oikein niin mikään semmoinen, koska se männö jo jonkun aikaa miettii, että onkohan tämä mikä. Että onko tämä lentokone vai mikä ja näenkö minä oikein. Ja, niin siihen männö jo useita minuutteja siihen. Niin ehkä sitten sen jälkeen voisi olla, jos se ilmiö kestäisi pitempään, niin voisi miettiä, että jos ottaisi kuvia. Mutta tuommoisessa tilanteessa se kuvanotto ei ensimmäiseksi tule mieleen, koska haluaa ensin niin kuin itselleen selvittää, että mikä tuu, niinkö minä oikein vai niinkö minä väärin.
ja mikä se on. Mutta semmonen oli se toinen kokemus, joka mulla oli. Ja tosiaankin autosta nähtynä. Autoa en seisattuna. Jos olisi ollut viksu, niin olisi seisattuna mahdollisimman nopeasti ja olisi ottanut kuvat siitä. Vaikka huonotkin, mutta kuvat kuitenkin, että olisi nähty se, olisi nähnyt se ilmiö. Mutta enhän minä sitä älyyn. Tosiaankin niin tässä se oli ja kesti useita minuuttia. Se vähintään 50 minuuttia se kesti. On, koska minä sen tuolla näin ja sitten se kesti vielä tästä ajoa tuonne päin, ennekä se sitten hävisi sitten se yhtä aikaa. Ja mikä pilvimuodosta mä siihen eteen tullut, vaan se niin kuin hävisi. Se on jännä, kun ne vielä ei niin kuin, se, niin kuin värisi ne, sillä tavalla ne valot. Ihan samankokoiset ja värisivät ne valot niin kuin sillä tavalla, niin kuin, tavallaan niin kuin energiakenttä olisi siinä tai sitten joku semmoinen. Mutta tähdiksi ne oli liian isot. Ja sitten, jotta semmoista tähtikuvia ei ollut seuraavana aamuna, kun minä kirkkaalla taivaalla samaan aikaan ajoin, niin samalla sitä tähtikuvia ei siinä ole. Mutta tämmöinen oli se seuraava kokemus. Vaikea sanoa, mitä se oli. Lentokone se ei, sen verran on lentokoneita nähnyt, jotta se ei ollut eikä helikopteri. Mutta mikä se sitten oli? Niin tämä jepi arvotukseksi. Harmittaa edelleenkin, että sitä kuvua ei tullut otettua. Niin tuota, se olisi paremmin, niin olisi pystynyt jälkeenpäin vähän sen piättelemään, että mikä se sitten, oliko se nyt mikä vai mikä, mikä se oli. Enkä tiedä, että näkikö muut autoilijat sitä kuin vain minä. Ja niin kuin tuolla, tuon tien tuolla puolella, tien yläpuolella, ehkä 500 metrin korkeudessa. Eli meillä on niin kuin ehkä sanotaan välimatkoa tässä suunnassa useita kilometriä tuolta tuonne, missä ne ajoivat hävihneet valot. Mutta minun mielestä ne valot pysyy paikoillaan koko ajan. Minä vaan liikun niitä kohti. Mutta hyvin outo oli, niin kun sen jälkeen niin jäi semmonen, jotta mikähän oli tuo, mutta kun mies on semmonen, että ei muista otto kuvia, niin tota... Tai se ei, se on semmonen sit tilanne tuommonen, kun se tulloo, ennen niin kun harvemmin ne tuntuu ilmoittelevat, että laittelee kameroita ja tota filmiä varroi, että kun otetaan kuvia, tulloo, otetaan kuvia, ei ne ikinä ei... Ennen semmoista ne ei mene tekemään, mutta... Mutta varsin merkillinen minun mielestäni oli se. Muina aamuna minä olen tätä väliä, minä olen ajana töihin. 2004. Melkein 20 vuotta tästä ajana. Ja tuommoisia en ole nähnyt minä enkä... No, monella kelillä on ajana, on sillä totta, on kirkas keli, on ollut tuota, nähnyt kaikki tähtikuviotkin, tuota, on niin kirkas keli ollut. Ja tuota, tosiaankin seuraavana aamuna katoin, niin sillä kohti, missä se näkyy edellisenä aamuna samaan aikaan se tuo kolmiokuvio, niin sitä ei oo. Tosiaankaan sitä muutamasta autosta en tiedä, että näkikö ne sen. Ainakaan ne ei niinku reagoine, eikä kukaan ainakaan silloin ei pysähtynä siihen. Mutta niinku itselle se näytettiin aika selvästi, että nyt on tämmönen kuvio on tässä. Mä niinku tässä hoksasin, minä rauhassa ajelin jotenkin niinku sillä tavalla yhtäkkiä, niinku, että hetkinen, mikä on tuo. Ja hyvin niinku tuota... Semmonen äkillinen kohtaaminen voi tuoda se. Eihän siinä, en minä ole sitä kenellekään puhunut mitään, enkä, mutta nyt kun teille vaan kerron tämän, mutta tämmönen se on. Menin normaalisti, enkä sitten huuvelun niistä, turhan niistä on muista huuvella sen kummemmin. Silloin,
silloin vielä hullunmainen, tai no oli hullunmainen, mutta nyt on niinku hullummanmainen, niin tota. Tuolla on netissä on sitten kahtona joitakin noita, jossa on palopalloja esiintyy tuolla, missähän oli. Taisi olla jostain Brasiliasta ja missähän oli kuvattu tuommoisia taivaalla erilaisia valopalloja, niin ne on samanlaisia on siellä. Niitä on siellä sitten välillä enemmän ja ne on niinku tekivät myös liikkuvat, mutta minun mielestä nuo ei liikkuna ainakaan silloin, vaan ne pysyy niinku samalla kohti. Eli jossain Brasiliassakin niin tekee niinku ylös alas liikettä ja semmoista. Missä nyt on noita ja niissä monessa maassa on nähneet niitä samanlaisia valoilmiöitä kuin tuu. Ja just samanlaisia on semmoinen värreilevä valo, valopallo, joka liikkuu taivaan. Ja erilaisia kuvioita, myös näitä kolmion mallisia kuvia. Tää vähän jarrutte, tuossa on tuo. Kerran, no tämä tässä on tuo toloppa, on tässä Karvion kanavan tässä. Tuohon kerran on välähtänä Skodalla ajoin tuohon. Himpun me ei siitä tullut sitten mitään tuota. Penalttia ei tullut, se on just siinä rajoittaa. Mutta tuota semmosia, semmonen kohtaaminen oli se. Että tähän mennessä on sitten vielä yksi sen jälkeen, mutta se tapahtuu sitten tuolla lähempänä, eli ihan kotipiirissä.